Päivää. Moi. Mä tarvin sun apua. No, minkäs tyyppistä? Mä haluaisin uusia kotona kaikki äänentoistosysteemit. Selvä. Ja mä oikeastaan tiedän, mitä mä haluan. Joo. Koska vuosien saatossa mun mies on roudannut ihan kauhean näköisiä kaappeja sinne ja sit mä oon aina heittänyt niillä vesilintua tai tehnyt telkän pönttöjä mökille. Mm. Mä haluan genelekkiä. No niin. Koska se on tosi kaunista designia, teillä näyttää sitä täällä olevan. Joo, kyllä. Suomalaista muotoilua ja hienon näköisiä laitteita. Alright, nyt meillä olisi asennukset tehty ja kyllä voin sanoa, että Hifistudion myyjätkin liikkeessä hyvää työtä. On mun mielestä just oikeasti sopivan kokoiset kaiuttimet jokaisessa tilassa. Että telkkarin kanssa tuli se suppari sinne, että saa niistä leffoista vähän lisää soundia ja sitten tämä juhlatila, mikä tässä, niin tuli noin G5-mallit, niin niistä tulee kyllä oikeasti bileisiin hyvin musiikkiin. Kyllä, eikä siis, ei ne nyt sit olekaan niin ison näköiset kuin ne tuo tähän tilaan. Ei. Liikkeessä ei. Kun katsoi silleen, että onkohan noin vähän ei. Valtavat, mutta ei kyllä. Ne ole. Kyllä. Hyvät. Ja sitten toi teline kanssa, niin se on sopivan vahva ja sitten tulee just sopivasti irti tuolta, että se menee tuonne kulmaan niin kuin tarpeeksi sisälle. Et se on ihan just oikein tolle mallille. Mut kurkataanko vähän tuota käyttöönottoa? Joo.